No niin, hyvää huomenta tosiaan munkin puolestani ja kiva olla täällä tänään ja hieno yleisön meri siinä edessä. Nyt sukelletaanko, katsotaan. Mistäs kohdasta tämä menee eteenpäin, tämä masi? Joo, no ei se. Tiedätkö, miten tämä futa? Mä pelkään pahoinen, mä kiitoksia. Tervetuloa tulevaisuuteen. Mä olin pikkusen tiukka aikataulu kanssa lähtöjä ja nyt se on vielä tiukempi, mutta se tilttaa sitten siihen vaan. Vähän taustataan tässä samalla. Tosiaan sukellus tämmöiseen aiheeseen kuin ihmisvirtojen ennakointi. Se on varmaan, kato, nyt lähtee. Kiitos. Ihmisvirtojen ennakointi. Siihen kai toi kaikkein parhaiten kääntyy tämä predicting people flow. Finavian näkökulmasta tosiaan lentoasemia pyöritetään. Suomen melkein kaikkia kaupallisia lentoasemia, joista Helsinki-Vantaan lentoasema, eli englanniksi Helsinki Airport. Se on tosiaan se nimi englanninkielellä. Ne on kaikkein merkittävin. Koitetaan vastata muutamaan kysymykseen tänään, tai ainakin käsitellä niitä. Eli kun usein puhutaan, että lentoasema on kuin pieni kaupunki, ja nyt me ollaan tässä Smart City-tapahtumassa, niin katsotaan, että no onko se sitten pieni kaupunki, ja sitten ihan toinen asia, että onko se smart. Minkä takia me ylipäätänsä halutaan ennakoida matkustajavirtoja? Meidän tapauksessa usein puhutaan matkustajavirroista, kun puhutaan ihmisvirroista. Ja mitä siellä tällä hetkellä tapahtuu tuo Helsinki-Vantaa tämän aiheen tiimoilta? Onko se pieni kaupunki? Käydään briefisti läpi. Löytyy argumentteja puolesta ja vastaan. Puolesta siellä on päivittäin paljon ihmisiä. Siellä on työntekijöitä. Luokkaa 15 000, siellä on yrityksiä luokkaa 1500, jotka päivittäin toimittaa siellä jotain tehtävää. Matkusta jo 40-50 000 välillä, kun tähän lisätään saattajat ja hakijat, niin aletaan olla aikamoissa määrissä jo, eli lähestytään 100 000 päivittäin. Siellä on tietyt peruspalvelut, poliisit, erittäinkin laaja pelastuspalvelu, näin edelleen löytyy valmiiksi. Löytyy monenkin liikennemuodon aika voimakkaat keskuksiin muun muassa. Ilmeisesti ymmärtääkseni Suomen suurin taksiasema. Sieltä lähtee tosi tiiviisti takseja, erityisesti illalla. Se ei koskaan, kun puhutaan, onko New York vai Los Angeles, joka on city that never sleeps, niin ei nuku myöskään lentoasema, 24 tuntia operaatio. Siellä on voimakkaita intressiryhmiä, nyt ollaan yhtäläisyyksessä ehdottomasti kaupungissa voimakkaita intressiryhmiä, joilla ei aina ole täysin samansuuntaiset tavoitteet, vaikka me kuinka paljon haluttaisiin. Jokainen tietää tekevänsä sun duunin sua paremmin, siihen saa tottua siellä, kuvitella kun liikennevalosuunnittelija ehkä kokee tämmöistä samanlaista fiilistä. Viimeinen kohta on tärkeä, kilpailu. Ihan niin kuin metropoli taistelee metropolia vastaan, eikä varmaan sitä naapurikaupunkia vastaan metropolialueen. Sama juttu tässä, lentoaseman ekosysteemi taistelee lentoaseman ekosysteemiä vastaan, ja siinä on tosissaan kilpailua. Helsinki-Vantaa ja Kittilä ei kilpaile keskenään. Helsinki-Vantaa ja Tukholma jossain määrin kilpailee. Helsinki-Vantaa ja Dubai ehdottomasti yllättäen kilpailee. Mielenkiintoinen juttu. No miksi se ei olisi kaupunki? Siellä asuu tosi vähän porukkaa. Nythän meillä on tämä kiinalainen Ryan, joka siellä itse asiassa ihan tosissaan asuu vielä jonkun puolisen toista viikkoa. Mutta normaalisti siellä lentoasemalla, pois lukien hotellit, ei asu ihmisiä. Kulku on siellä hyvin rajoitettu ja ihmiset ei pääse oikeastaan liikkumaan oman tahtonsa mukaan kovinkaan laajasti. Eli me tiedetään, että minne siellä saa mennä. Me tiedetään suurin piirtein, että millaisia reittejä ihmiset käyttää. Tämä on merkittävä ero kaupunkiin. Kaupungissa ihmiset voi vaihtaa kerran minuutissa mieltään siitä, mihin he on menossa. Lentoasemalla harvemmin. Kiinnostava vierailijaprofiili. Siellä on paljon päättäjiä, siellä on paljon maksukykyisiä, maksuhaluisia turisteja, tekee sitten mielenkiintoisen mainospaikan esimerkiksi. Toisin kuin kaupungissa, siellä ei äänestetä äänestyslapulla, siellä äänestetään jaloilla tai rahalla. Eli todellakin matkustajilla on, ja ennen kaikkea kasvavimmalla matkustajaryhmällä, kansainvälisillä vaihtomatkustajilla on vaihtoehtoja. Ja nyt kun sä pyörität tämmöistä hubi-toimintamalliin perustuvaa lentokenttää, niin sä oot koko ajan kilpailulle alttiina. Ja Suomen lentoliikenne-ekosysteemi on kilpailulle alttiina. Onko se sitten pieni kaupunki? Kyllä ja ei. Tyhjentävä vastaus. Tuossa on tiettyjä alueita, jotka oikeastaan tekee hyvin mielenkiintoisen nyt tästä matkustajavirtojen ennakoinnin näkökulmasta. Ja mennään niihin vähän pidemmälle. Ensinnäkin, minkä takia me halutaan matkustajavirtaa ennakoida ylipäätänsä? Ja mikä tahansa lentoasema haluaa? Tässä sai sitten arvauksia. Lanseerattiin tämmöinen wifi-signaaleihin perustuva matkustaja-analytiikkajärjestelmä 2014, ja Daily Telegraph muun muassa veti sitten semmoisen johtopäätöksen, että lentoasemahan kerää tietoa, Big Brother Airport kerää tietoa matkustajasta lähinnä piruuttaa. Tämä ei ole totta, sillä on aina joku tarkoitus, ja mä yritän vähän avata sitä. Tämä ei ole se vastaus.
Me halutaan vastata tällaisiin kysymyksiin. Ketkä tai missä meidän matkustajat on? Lyhyellä, keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Missä on matkustajat? Totta kai myöskin työntekijät ja muut toimijat, ennen kaikkea matkustajat. Eli tänään ja sitten taas vaikka 4 vuoden päästä, jolloin meillä pitää ehkä olla ihan toisenlainen terminaali jo. Me halutaan ymmärtää millainen. Millaisia nämä matkustajat on, keitä ja millaisia tarpeita heillä on, jotta me pystytään täyttämään ne tarpeet paremmin. Tämä on se ihan homman lähtökohta. Mitä se paremmin tarkoittaa? Se vaihtelee lentoasemittain. Meillä me halutaan täyttää meidän asiakaslupaus, joka on for smooth traveling. Ja jos tätä tarkennetaan, niin me halutaan luoda tällaisia tunteita kaikille Finavia lentoasemien matkustajille, ei yhdessä, vaan lentoaseman ekosysteeminä. Kokemus suomalaisuudesta, virkistyminen, ehkä pehmeämpää puolta, mutta tuossa oikealla puolella on 2 aluetta nimeltä varmuus ja kiireettömyys, niin kuin me käännetään tämä Gift of Time. Eli nämä on ennen kaikkea semmoisia, me halutaan luoda tämmöisiä tunteita, ja jos me luvataan tätä, me halutaan lunastaa se. Tässä on erittäin iso rooli nimenomaan tällä matkustajavirtojen ennakoinnilla. Millainen? No, sitten ihan muutama kommentti siitä, että minkä takia se on vaikeaa. Tyypillisesti lentoasemilla on aika vähän tietoa, erityisesti matkustajatasosta tietoa. Lentoyhtiöllä esimerkiksi aika paljon. Lentoasema tyypillisesti ei juurikaan tunne matkustajiaan, vaan lentoasema joutuu toimimaan aika korkean tason matkustajavirta oletusten pohjalta ja historiatiedon pohjalta. Jos meillä olisi tätä tietoa, me saataisiin automatisoitua paljon palveluita, jopa ihan siihen pisteeseen asti, että matkustaja ei huomaisi, että hän prosessoi. Kukaan ei halua, että sinua prosessoidaan. Se on niin kuin välttämätön paha, se ei lisää mitään arvoa. Se ei ole palvelu. Sut prosessoidaan sinne lennolle. Se olisi tosi kiva, että se tapahtuisi kaikkien huomaamatta. Saataisiin paljon relevanttia matkustajakommunikaatioa sekä kaupalliset kommunikaatiot siihen matkustamiseen liittyvää kommunikaatioa. Paljon relevantimpaa, henkilökohtaisempaa jopa, jos me tunnettaisiin matkustajat. Ja matkustamisen kokemus paranisi kaikille. Jos sä oot jonossa perimmäisenä, niin se, että sä tiedät, mitä sä teet, ja sulla on systeemit kunnossa, niin ei helpota, jos siinä edessä on joku, jolla ei ole. Eli tätä kautta me saadaan parannettua kaikkien kokemusta. Mitä me tehdään nyt tässä kontekstissa tämän takia nimenomaan tuo Helsinki-Vantaalla tällä hetkellä, ja mitä ollaan tehty? Tässä on jonkinlainen diagrammi siitä, että miten esimerkiksi käyttää matkustajadataa ja miten sitä kerätään. Lähdetään siihen, että miten sitä kerätään. Kerätään historiallista dataa matkustajista, esimerkiksi lentokohtaisesti, että tiedetään, että jos meillä on Brysselin lento keskiviikko aamupäivällä, niin milloin tyypillisesti matkustajat saapuu sinne, ja jossain määrin saadaan myöskin tietoa, että miten he käyttäytyy, millaisia reittejä he valitsevat, milloin he saapuu koko lentoasemaan, milloin he menee turvatarkastukseen, kuinka monella on laukku näidelle. Meillä on paljon sensoreita siellä, jotka reaaliaikaisesti ja sitten kerätty historiatietoon pohjaten niin auttaa meitä ymmärtämään tätä käyttäytymistä. Siellä on jonotussensoreita, monenlaisiakin ratkaisuja, kameroita, Bluetooth, Wi-Fi-signaaleihin perustuvia sensoreita. Älkää ottako teidän Wi-Fi pois siellä, siitä ei ole mitään haittaa teille, ja se vaan parantaa kaikkien palvelukokemusta. Et jos joku pelkää tätä, että nyt mut viedään housut jalasta ja mä alaston koko maailmalle, niin se ei vaan kerta kaikkiaan kiinnosta meitä. Me yritetään parantaa sen lentoaseman toimivuutta. Matkustajastatistiikka. Kaikki lähtee siitä, että me kerätään sekä pitkällä aikavälillä että reaaliaikaisesti, me kerätään tietoa. Mihin me sitä käytetään? Me kasataan totta kai kaikki tämä tieto matkustajakäyttöön tietynlaisen tietokantaan. Sitten toiset puolet me otetaan lentoaikataulu, joka me tiedetään aika pitkälle etukäteen, että pystytään arvaamaan vuosienkin päähän jossain määrin, mutta lähinnä tiedetään nyt ehkä ensi kesä aika tarkalleen, että milloin lentoyhtiöt yrittää lentää. Me pystytään olettamaan, kuinka paljon heillä on matkustajakyydessä, minkä tyyppisiä matkustajia. Nämä 2 kun yhdistetään, niin meille syntyy jonkinlainen ymmärrys siitä, että miten isot matkustajamassat saapuu ja menee. Ja me hyödynnetään sitä, tuossa ylhäällä kun lukee toi demand planning and resource allocation, me hyödynnetään sitä siihen, että sitten me varmistetaan, että me pystytään hanskaamaan se matkustajamäärä. Jos puhutaan 5 vuoden aikajänteestä, me varmistetaan, että meillä on riittävä iso talo. Jos me puhutaan seuraavan torstain aikajänteestä, niin me yritetään varmistaa, että meillä on ihmiset lähinnä oikeissa paikoissa, koska me ollaan silloin jo tietyllä tavalla, me ollaan jo tilattu, hankittu meidän resurssit, joilla me yritetään palvella matkustia. Me halutaan varmistaa, että meidän vehkeet toimii, automaatio itsepalveluvehkeet toimii. Jos me puhutaan 3 kuukauden aikajänteestä, me tilataan riittävästi resursseja, me kommunikoidaan kaikille kumppaneille, että valmistautukaa tämmöiseen ja tämmöiseen tilanteeseen iltapäivällä torstaina 27. päivä. Eli tämä kysynnän ennustaminen ja sitä kautta se resurssien hankinta tapahtuu tässä vaiheessa. No sitten kun se on tehty,
Sitten siirrytään aikalla reaaliaikaisen maailmaan, tullaan lähemmäs sitä itse tapahtumapäivää, niin lentoaikataulut alkaa muuttua, keliolosuhteet alkaa muuttua, me saadaan lisää tietoa. Sitten me pystytään tarkemmin ennakoimaan, että mitä tulee tapahtumaan. Että okei, me ollaan varattu tuohon semmoinen resurssi, että meillä on 5 turvatarkastuslinjaa tuolla auki ja tuolla on 7 rajakoppia auki. Rajavartiolaitos päättää itse resurssoinnista, me voidaan kertoa heille, että mitä voi odottaa. Ja me voidaankin yhtäkkiä todeta, että koska niin kuin kaikki Aasiasta saapuvat koneet tulee vastatuuleen, niin meidän piikkihän siirtyy. Sehän sit siirtyy sillä tavalla, että kaikki ihmiset tulee tämän 45 minuuttia myöhemmin. Tämä ei ole yhdentekevää, siellä on valtava jono, jos me sössitään tämmöinen juttu. Eli sitten siirrytään reaaliaikaiseen ennustamiseen. Aletaan nähdä, että okei, reaaliaikaisesti ihmiset, tai ihan viimeisemmän tiedon mukaan, niin ihmiset tuleekin olemaan tuossa kohdassa tuohon ja tuohon aikaan. Ja sitä hyödynnetään sekä siihen, että me siirretään resursseja paikasta toiseen, aina yritetään saada oikeat resurssit oikeaan paikkaan oikeassa määrin. Mutta sitten me voidaan ohjata, koska me eletään tässä smartissa maailmassa, niin meillä on myöskin paljon kolmansia järjestelmiä, joita me voidaan ohjata tämän saman tiedon perusteella. Tietenkin järjestelmät on niitä, mitä kautta me välitetään tietoa ihmiselle, jotka sitten tekee ratkaisujaan. Mutta myöskin esimerkiksi digitaaliset näytöt, erilaiset muut mediat, äänimaailmat, valaistus, kaikki tämmöinen, sitten pystytään ohjaamaan sen saman simulaation pohjalta. Ja ihan matkustajakommunikaatio voidaan toteuttaa tämän saman simulaation pohjalta. Eli voidaan sitten valmistaudua tähän, herra tai rouva matkustaja, koska tämä tulee olemaan tilanne tunnin päästä, kun sä oot kentällä. Me ei haluta ajatella tätä niin kuin siilomaisesti, että ei ole sillä tavalla, että lentoaseman tehtävänä on vaan lennättää matkustajia, koska kansainvälinen lentoasema, tämmöinen hubilentoasema kuin vaikka Helsinki-Vantaa on, ei elä niillä matkustajamaksuilla. Eli lentoyhtiöt pelkästään siellä lipuhinnalla, josta sitten maksaa osa meille, ei pidä meitä hengissä. Me tarvitaan kaupallisia tuottoja, jotta me pystytään pitämään hinnat, jotka lentoyhtiöt näkee riittävän matalina, jotta heidän kannattaa lentää. Tämä on aika kompleksinen kokonaisuus. Se tarkoittaa, että me etsitään tällä sekä kaupallisia että tietysti kaikkein tärkeimpänä niitä matkustajakokemushyötyjä, että operatiivisia hyötyjä, jotka mahdollistavat kustannustehokkaan toiminnan. Tämä on hyvin tärkeä. Etsitään näitä kaikkia, yritetään pitää nämä kaikki tasapainossa. Esimerkkeinä siitä, että miten me käytetään vaikka tätä prediktioa, tuossa on 2 tuommoista aika niin kuin raffi video, joka kuvastaa tilamuutoksia, mitä esimerkiksi meidän digitaaliset seinät, meillä on joitakin tämmöisiä pilottitoteutuksia olemassa nyt Helsinki-Vantaalla, ennen kaikkea transfermatkustajille suunnattuna. Me ollaan vaihdettu ne tämmöisiin dynaamisiin opasteisiin, mikä tarkoittaa sitä, että me pystytään niiden kontenttia jostain kolmasesta järjestelmästä muokkaamaan. Ja ajatus tietenkin on se, että me todellakin pystyttäisiin tarjoamaan relevanttia tietoa matkustajille. Relevantti tieto tarkoittaa esimerkiksi kieliä. Kieliä, eli tietenkin me halutaan, että korealaiselle, joka ei välttämättä ymmärrä, niin kuin ei suomea eikä ruotsia eikä välttämättä englantiakaan, niin yritetään tuoda koreankielistä opastusta. Jos meillä on tosi paljon sellaisia matkustajia, jotka tuuppaa tällä hetkellä vaikka vaihtomatkustajien turvatarkastuksen läpi ja haluaa jatkaa jonnekin Euroopan suuntaan, niin jos tosi monta nyt tästä Soulin koneesta matkustaa vaikka Pariisiin, niin meidän on aiheellista highlightata, että niin Pariisin kone lähtee sitten tuolta portilta ja sulla on kiire, sitten kun on kiire. Eli tämä dynaaminen ohjaus on hyvin tärkeä. Totta kai myöskin kaupallisen tarjoaman ja kaiken muun tiedon, mitä me pystytään tarjoamaan tuossa räätälöitä sille matkustajaryhmälle sopivaksi, on tärkeää. Me tarvitaan tämmöinen ennakointikyvykkyys. Me ei muuten pystytä tekemään tätä. Eli tässä hyödyntää esimerkiksi ennakointia. Toinen esimerkki tästä ja viimeinen esimerkki on ennakoiva jonotusaika ja sen kommunikointi matkustajille. Tässä on 2 esimerkkiä, siinä on meidän web-sivuilta ja sitten on meidän älypuhelin-applikaatiosta. Web-sivujen versio on vähän taas kerran tuommoinen raffempi, mutta se kuvastaa hyvin sitä, että mikä on matkustajarakenne tai matkustajien saapumisrakenne päivän aikana. Eli kun tuossa näkee, meillä on aamulla kautta aamupäivällä aika raju piikki, ja meillä on iltapäivällä aika raju piikki, niiden välissä on hyvinkin hiljasta. Tässä puhutaan, kyllä siellä matkustajia on, mutta silloin meillä on ylikapasiteetti meidän prosesseissa palvella matkustajia. Esimerkiksi tuossa välillä 12-14 karkeasti. Me halutaankin kommunikoida matkustajille, että jos sä et halua jonottaa yhtään, sä haluat olla ihan varma tekemisistä, tuu silloin. Silloin meillä on tyhjää, ja silloin sulla on todennäköisesti kivempaa. Sama juttu tietenkin sitten, tässä on matkustaja, joka on matkalla Gatwickiin,
hän näkee oman boudausaikaansa kytkettynä sen, että mikä tulee olemaan jonotustilanne edeltäminen tunteen. Eli me tietysti halutaan tarjota tätä matkustajalle tätä tietoa, että matkustaja voi sitten oma-aloitteisesti muuttaa käyttäytymistä. Siinä oli oikeastaan hyvin pähkinänkuoressa, hyvin lyhyesti esitetty se, että minkä takia me tehdään tuota prediktiota, millä tavalla me tehdään, ja ihan niin kuin pelkästään raapasupinnasta tämä, mutta ehkä vähän hälventää sitä ainakin epäilyksiä siihen, että miksi pirussa se kenttä haluaa tietää multa tota ja tota. Aika vähän se haluu loppujen lopuksi, ja aika paljon löytyy niitä hyviä käyttötarkoituksia. Kiitoksia. Kiitoksia, Eero Knuutila. Ja täytyy ihan sanoa, että tuossa matkustellessa niin on käynyt mielessä, että te voisitte kehittää myös tuosta lentoaseman pyörittämisestä niin kuin vientituotteen, että tuolla on Pohjois-Amerikassa sellainen kehitysmaa, jossa olisi aika lailla käyttöä. Mutta kiitoksia tästä.